Kello alkaa olemaan pykälässä. Tervetuloa kaikki kuntalaiset, ketkä ovat paikalle saapuneet ja samoin arvon valtuutetut ja virkamiehet. Kuntalaisten kyselytunti valtuutetuille on aiheena tässä. Tästä on tehty valtuustoaloite, että tällaisia tilaisuuksia järjestettäisiin meidän kunnassa. Nesteen Jouni on ainakin tehnyt sellaisen aloitteen ja sen johdostakin tässä nyt kokoonnutaan. Toki uusi kuntalaki pykälässä 22 velvoittaa kuntaa järjestämään tämän tyylisiä tilaisuuksia. Eli avointa vuorovaikutusta kuntalaisten kanssa. Tässä tehdään perinne, kuka sitten tulevaa valtuustoa vetääkin, niin toivon, että puheenjohtaja jatkaa tätä perinnettä. Sosiaali- ja terveyspuolen. Se on aika lyhyt aika ennen kuin 2019 ollaan uuden mullistuksen edessä. Onko neuvoteltu jo näistä aikeista ja miten aiotte henkilöstön ottaa huomioon? Teidän ryhmässäkin on sosiaali- ja terveysalan ihmisiä, niin tämä on ollut aika myllerrystä viimeiset vuodet henkilökunnalle. Ja jos tämä nyt vielä 2 kertaa mylläytetään tässä niin kuin 2 vuoden nimissä, niin voi olla, että joku jo rupeaa marssimaan jaloillansa. Henkilökunnan asema. Sen takia aika kauhean äkkinäisiä liikkeitä voi tehdä, mutta mun mielestä se henkilökunta on ainakin aika oleellisessa asemassa, että kuinka niiden työsuhde jatkuu ja millä ehdoilla. Ja niin kuin tässä edellisessäkin siirtymisessä, ettei me voida työntekijöitä tässä ohittaa millään muuta. Mutta palveluista ollaan tosi huolissaan ja varmaan moni muu. Selkä. Sanon tässä sellainen asia, että puhukaa kovalla äänellä. Sieltä ei kuulunut. Mä en kuulu ihan tarkkaan, mitä Marko kysymyksen kuulin. Anteeksi, johtuu minun omasta kuulonhuononehdista. Mutta mä yritän puhua kovaa. Viime viikon torstaina olin tuolla terveyskeskuksen luukulla, niin kuin minä sitä sanon. Ja siellä oli yksi lääkäri, tämmöinen kielipuolilääkäri, joka juoksi vuodeosaston ja poliklinikan väliä. Virtaalta oli tullut ohjeistus. Mä näin paperin, A4-kokoisen paperin, jossa oli ohjeistettu, että kaikki akuuttipotilaat Virtaille ja vain se toiminta, mikä sitten on, niin se tehdään Vuoveden terveyskeskuksen poliklinikalla. Tämä lääkäri, joka oli virolainen, hänellä oli sanakirjan mukana, hän kuuli ja osasi sen verran suomea, että jotakin pärjäsi. Sitten tänään oli yksi lääkäri, tämä oli tämä virkalääkärimme, oli pitämässä ylityövapaata, näin kerrottiin. Tänä päivänä tämä virkalääkäri oli paikalla ja sitten siellä oli myöskin tänäänkin virolainen lääkäri, joka on kuulemma hirveän ahkera ja kielitaitoinen. Että tilanne näytti paremmalta. Hän oli niin kuin vuodeosastolla. Ja ylilääkäri käy joskus ja muita johtajia on useita, monessa kerroksessa. Mä en ole pitkään aikaan tiennyt, kuka terveyskeskusta johtaa. Tämä on ihan totta ja moni muukaan ei. Monessa kerroksessa on johtajia. 3 oli tämmöisiä hoitotyön ammattilaisia. Ja sitten meillähän on kunnanjohtaja ja kunnanhallituksen puheenjohtaja, joka paljolti on johtanut tätä toimintaa. Hoitajat ovat olleet väsyneitä pitemmän aikaa. Se tiedetään. Pitäisi tietää. Kysymykseen. Anteeksi. Kysymykseen. Menen kohta. Minä pohjustan nyt vielä vähän. Minä en käytä sitä muuta. Hoitajat ovat väsyneitä, ovat reklamoineet kunnanhallitukselle ja heitä on ymmärretty sillä lailla, että on sanottu, että on muutos vastarintaa ja muuten vaan protestoitu. Hoitajat on siellä jaksamisensa riskirajoilla ja
tai ajattelee, mitenköhän sen potilasturvallisuuden kanssa kaikissa tilanteissa on. Minä olen tässä nyt kyllä asiantuntija, en hoitajana, vaan potilaana. Se, että nyt muotoilen kysymyksen. Minulla ei ollut tarkoitus oikeastaan kysyä mitään, mutta kun kyselytunti on, niin vähän tähän edelliseen puhutaan. Mitä todella aiotte tehdä? Tuomioiden kunta on vuosikymmenien aikana käyttänyt konsultteja ja niistä on maksettu hukuna ja nyt oikein muistan ja kuulin, niin semmoista 5-6 tonnin päivämaksua tällä kertaa maksetaan. En nyt konsulteista tiedä, mutta kyllä nyt täytyy ottaa selvää, että mihin me todella ollaan tämän valtion määräyksestä menossa. Eiköhän se sairaanhoitopiiri parhaiten kuitenkin sen asian tiedä. Onko nyt tällä erää tässä? Alueen sote-muutosjohtaja Jaakko Herrala on yksi, joka tekee sitä selvitystä tämän asian tiimoilta, että se ehkä lähimpänä meidän arkeen on, joka tietää tulevaisuudesta. Onko Juha Pekola tähän lisättävä? Liisa kyllä puhuu ihan totta tässä asiassa tietysti, kun on kokenut sen ja tietysti itsekin aika usein tuolla Ykkösellä nyt käyn, kun oma äitini siellä on ollut. Mutta se, että nyt puhutaan Keiturin sotesta, niin siellä on vastuulääkäri, joka tietysti voi siinä tilanteessa, että jos se lääkärimäärä tai lukumäärä ei ole se, mikä pitäisi, niin hän voi silloin juuri tähän mainitsemaan potilasturvallisuuteen liittyen, niin voi tietysti johtaa sitä sekä osaston toimintaa, sitä supistaen tai muutoin sitten niin, että johonkinhan ne potilaat on silloin osoitettava ja jos ei täällä sitten ole sillä hetkellä lääkäriä saamaksilla, niin on se sitten tietysti se virka-osoite siinä tapauksessa ollut. Ja mä olen Tuomiokunnan työntekijä ja asia on työterveyshuolto. Olen huolissani työterveyshuollon toteutumisesta kunnassa. Työntekijöiltä heitellään sinne tänne eikä vastauksia saa, vaikka kysyy. Jos työterveyshuolto on vaikeuksissa, niin siitä tulisi ehdottomasti ilmoittaa rehellisesti työntekijöille. Näin vältymme väärinkäsityksiltä. Myös menettelytavat pitäisi välittömästi selvittää työntekijöille, jotka sitten on minkälaisessa asemassa tahansa kunnassa. Menettelytavoilla tarkoitan, mihin otetaan yhteyttä, kun sairastuu, maksetaanko hoito itse vai ei. Ei saa tulla tilannetta, jossa työntekijä soittaa työterveyshuoltoon, sieltä vastataan mene terveystajolle ja sieltä vastataan ei ole aikaa antaa aikoja. Ja sitten hän soittaa terveyskeskukseen ja siellä sanotaan, että menepä sinne yläkertaan, alakerrassa tämä työterveys. Nyt kysyisin, että selvittäkää tätä asiaa ja lähettäkää tiedote näille työntekijöille jotain kautta, miten he menettelee. Listalla pari viikkoa sitten, jossa hyvinvointijohtaja esitti työterveyshuollon yksityistämistä vallitsevan tilanteen johdosta, eli kun siellä on epäkohtia, ei saada lääkäreitä eikä muuta. Mutta se nyt meni edelleen, jätettiin vähän niin kuin pöydälle ja toivotaan, että löytyy niitä lääkäreitä. Itse jätin elämäni ensimmäisen eriävän mielipiteen asiasta. Olisin halunnut sen nopean ratkaisun ja se olisi selkeyttänyt työntekijöiden näkökulmasta, että se oltaisiin yksityistetty, koska laki vaatii sen joka tapauksessa kohtapuoliin tehtäväksi. Mutta onko tässä Eevalla parempaa tietoa, missä tällä hetkellä? Kiitos puheenjohtaja. Tämä on totta, mitä Merja otit hyvän asian esille. Perustuslautakuntahan kokoontuu torstaina, jossa käsittelee uudestaan tätä työterveyshuollon mahdollista ulkoistamista. Mutta se, että mitä työntekijöille, niin viimeksi tänään on ohjeistanut teidän osaston päällikköä tai teidän yksikön päällikköä asiasta, että kun on tämmöinen tilanne, että meillä ei ole työterveyslääkäriä täällä, meillä ei ole työterveyshoitajaa ja tänään oli sellainen päivä, että ei ollut myöskään virulla.
Työterveyshuollossa se oli minunkin listallani tuossa, koska kuulin sen tänä päivänä ja se oli hyvä, että siihen nyt jonkinlainen vastaus tuli. Äitiysneuvolla, lastenneuvolla kuulostelin siinä, että ei ole siis lääkäri, tänä päivänä oli, lääkäri meni, jolla ei ole, ole väärä henkilö sanomaan asiantuntemusta lastenneuvolatyöhön eikä äitiysneuvolatyöhön. Mutta se, että nyt tästä Keiturin sotesta, siitä on tullut vähän niin kuin kirosana kyllä meille monille. Se, että virrat on jäämässä yksin tuonne noin. Se on aina ollut semmoinen, se on halunnut olla yksin. Ei ne ole huolten kanssa muinoin kauheasti yhteistyötä tehneet. Ne on ollut niin kuin erinomainen talo. Meillä on ollut erittäin upea ja hieno terveyskeskus, niin varmaan kaikki tietävät. Mutta se, että nyt tämä Ruovesi on vähän niin kuin tämmöinen, mä yritin miettiä sanaa, mutta mä en oikein löytänyt, joku kyynäsapa tai joku tämmöinen apuväline, että virrat nyt jollakin lailla tässä hommassa pärjäisi. Elikkä tämä nyt vielä, miettikää nyt hyvänen aika te valtuutetut, että mitä tässä vaiheessa kannattaa tehdä, Keiturin soteen tehdä. Ja kuulostelkaa, mitä meidän kuuluu. Siellä nyt oli Kuntaliitto, jolta kysytään, ja Avi on käynyt sanomassa jo tiukat sanat, mutta Kuntaliitossa varmaan sitten ainakin ajatellaan, että tiedetään, että mitä Ruovejen kunnalle tapahtuu. Tämä ei ole enää olemassa. Siitä Keiturin soten toiminnasta tällä hetkellä, mutta tilannehan on kaiken kaikkiaan sellainen, että tähän yritykseen haetaan toimitusjohtajaa nyt tällä hetkellä ja se toivottavasti saadaan tuohon jouluun mennessä se asia niin kuin hoitoon. Samoin nämä lääkäripalvelut, niin ne tullaan kilpailuttamaan ja ulkoistamaan tällä hetkellä, eli se tarkoittaa tuon poliklinikan ja sitten näiden akuuttiosastojen osalta sitä lääkäripalvelua. Se on mun mielestäni se kynnyskysymys, että sitten ensi vuoden alusta nämä asiat täytyy olla kunnossa. Se sopimus, mikä meillä on Virtain kanssa, niin kyllä edellyttää sitä, että me nämä palvelut saadaan, eikä sitä koskaan ole niin kuin virroilla kiistetty. Meillä ei ole mitään riitatilannetta siinä, mutta tietysti me nyt nähdään, että kyllähän nämä lääkärien rekrytointi on ollut todella vaikeita nyt viimeisen ajat ja tietysti siinä nyt on juuri tämä yksityisen puolen oma roolinsa siinä asiassa. Mutta toivotaan nyt, että se saadaan niin kuin kuntoon. Se, että meillä on Virtain kaupungin kanssa sopimus, niin sehän tarkoittaa sitä, että jos me nyt lähdemme siitä irtautumaan, niin se irtautuminen tosiasiassa tapahtuu siellä 18 vuoden alussa. Eli jos 16 sanotaan irti, niin on yksi kalenterivuosi ja sitten seuraavan vuoden alusta lähtisi niin kuin uusi toimija, jona aikana meidän tietysti täytyisi sitten uudet toimijat kilpailuttaa ja muuta. Ja kun mennään tämän maakuntauudistuksen kanssa nyt lähestulkoon samaan tahtiin, niin meidän täytyy ensin saada selvä vastaus siihen, että onko meillä edes mahdollisuutta lähteä tähän prosessiin. Ja se on nyt vielä niin kuin kesken. Meillä maakuntajohtaja, muutosjohtaja, ylilääkäri Jaakko Herrala ja hänen kantansa nyt aika paljon sitten ratkaisee sitä, miten mennään. Samaten tietysti me kysymme nyt Kuntaliitosta tätä asiaa, koska tällä hetkellä todellisuudessa toteutetaan Paras-lain mukaista toimintaa. Ja jos muistatte, että Paras-lain mukana on myös sitten tämä henkilöstön asema.
toisin sanoen 5 vuotta on se aika, jona paras-lain mukaan näistä yhteistoiminta-alueista ei ketään irtisanota. Ja Kuntaliiton näkemys on tällä hetkellä, että näitä yhteistoiminta-alueita ei tule. Ongelmaan sinällään niin vastauksena lyhyesti, niin mä luulen, että Keiturin soteen mentiin, niin meille sanottiin, että mitään ei muutu. Se on ihana lause, kuulkaa, mitä on kuultu moneen kertaan, mutta eihän tässä mitään muuta olekaan kuin muutoksia. Niitä on saatu kuulla. Lääkäripalvelut on aivan ala-arvoisia ja tässä salissakaan harva taitaa sitä sanoa ääneen, että mistä se johtuu, mutta kyllähän se on niin, että vastaava lääkäri täytyy saada vaihtoon. Ennen ei muutu mikään. Että siitä pitää lähteä liikkeelle. sieltä oli kysymys. Joo, Arma Honkanen. Olisin kysynyt tuosta VOK-tilanteesta, eli vaihtaisin vähän puheenaiheesta. Nythän on Migri päättänyt, että maaliskuun loppuun mennessä nämä Ruoveden VOKit lopetetaan. Ja kunnanjohtaja on lehdessä ilmoittanut, että hän tekee kaikkensa, että nämä jatkuu. Niin haluaisin nyt tietää sen, että missä vaiheessa nämä neuvottelut on, että jatkuuko nämä vai esimerkiksi mikä on Visuveden VOKin kohtalo, mikä on Jäminkipohjan. Näin haluaisin vastausta. Oikeastaan kunnanjohtaja voisi vastata, että olet ajanehdolla parhaiten. Kiitoksia. Me ollaan sivistystoimenjohtajan kanssa yhdessä tätä asian tiimoilta lähestytty. Ollaan ELY-keskuksen kanssa käyty keskustelua Migriin, eli Maahanmuuttoviraston oltu-yhteydessä. Ja meillä oli yhdessä SPR:n kanssa tällaista suunnitelmaa, että oltaisiin profiloiduttu tietyn tyyppiseksi vastaanottokeskukseksi, ja se olisi voinut olla sellainen, millä tätä asiaa oltaisiin voitu jatkaa näitä meidän vastaanottokeskuksia. Maahanmuuttovirasto kyllä ihan suhtautui suopeasti näihin meidän ehdotuksiin, mutta sitten viime viikolla ministeriöstä tuli tiukka ei. Sieltä on rahat loppu ja tosiaan näin se on, että maaliskuun loppuun mennessä meidän molemmat vastaanottokeskukset sekä Visuvedellä että Jäminkipohjassa loppuu. Ja tämä nyt on ollut otettu huomioon myös, kun ensi vuoden talousarvio on tehty, että valmistava opetus loppuu maaliskuun lopussa. Se tietysti semmoinen pieni pelivara siinä voi olla, että pystyvätkö he tyhjentämään sitten näitä vastaanottokeskuksia siinä aikataulussa, että meillä on kyllä sitten mahdollisuus jatkaa sitä valmistavaa opetusta koulussa sinne kesään saakka, mutta tämä on se tämänhetkinen tieto tästä asiasta. Kiitos. Ja tahtotila olisi, että ne jatkuisi. Sen verran voin kertoa, kun olen päivän viettänyt siellä ELY-keskuksessa tänään ja siellä oli Migrin edustajia myöskin sitten ja ministeriön edustajia. Se on juuri näin kuin kunnanjohtaja sanoi. Nämä turvapaikanhakijavirrat Suomeen on tyrehtymässä. Meillä on arvioitu silloin viime vuoden puolella, että Suomeen tulee noin 34-35 000 turvapaikanhakijaa. Tällä hetkellä se arvio on, että vuoden 2016 aikana tulee noin 5400. Ja tämä vaan tarkoittaa sitä, että tässä maassa vain on liikaa vastaanottokeskuksia nyt. Ja sitä nyt tietysti ministeriö purkaa sitten, että se on nyt kyllä niin ehdoton se ilmaisu, mitä he tänään siellä käyttivät. Ja se, että tietysti me ollaan nyt kuntana valmistauduttu siihen, että sinne maaliskuun loppuun, mutta jos huonosti käy, niin ne voi loppua paljon aikaisemmin. Että SPR on kovasti koittanut viedä sitä viestiä eteenpäin, että koska ei Ruovesi ole yksin, on paljon muitakin kunteja, joista vastaanottokeskukset samalla tavalla lopetetaan. Ja tämähän aiheuttaa ilman muuta kunnassa sitten erilaisia toimenpiteitä, niin SPR kovasti puhuu nyt kuntien puolesta, että se pitää tehdä tämmöisenä hallittuna, ja meidän kohdalta se tarkoittaa sitä maaliskuun loppua. Mutta koskaanhan ei voi tietää, miten maailman tilanne muuttuu, että kyllä sekin siellä Migrissä on niin kuin tiedostettu, mutta tällä hetkellä tilanne on tämä, että Suomen maassa on liikaa näitä vastaanottokeskuksia ja myöskin yksityisasutukseen niin siirtyy paljon sitten näitä, jotka ovat saaneet myönteisen turvapaikan vaikka päätökseen. Tuohon jatkokysymyksen esittänyt, että nythän on henkilöitä ja perheitä, jotka saa sen oleskeluluvan.
onko ne jäämässä tänne kuntaan asumaan. Esimerkiksi jos Visuvedellä ajatellaan koulujen säilymistä, niin siellä nyt tarvittaisiin varmaan jonkun verran oppilaita. Mutta mikä on se raja, kuinka paljon sinne tarvittaisiin esimerkiksi justiinsa näitä maahanmuuttajia. Ja sitten se, että jääkö nämä perheet sinne kerrostaloja asuun, niin ei todellakaan tarvitse. Ne voi vuokrata Visuvedeltä ihan parhaat asunnot, mitä siellä on tarjolla. Koska sitten valtio maksaa ja kunta antaa takuun, vuokratakuun ja sitten vielä kaiken lisäksi, että jos sitten jossain vaiheessa, jos se lähtee pois ja asunto katsotaan, että siellä on remontin tarvetta, niin kunta sitten maksaa sen. Nyt on tietysti tämä, että vedotaan siihen usein, että 3 vuotta valtio maksaa kunnalle kaikki. Sen jälkeen on kunnan piikissä, että näitä kannattaa sitten huomioida näitä asioita. Mutta todella luulen näin, että me ei voida velvoittaa niitä ihmisiä asumaan kyllä siellä kerrostalossa. Jos ajatellaan kyläkouluja ja jos ajatellaan kylien elinvoimaa, niin tärkeää olisi nyt saada jäämään erityisesti lapsiperheitä Ruoveden kuntaan. Ja ELY-keskuksen kanssa nyt sitten Ruoveden kunta tekee paljon yhteistyötä, että aina sitä mukaan kun sitten nämä perheet saa myönteisiä turvapaikkapäätöksiä, niin käydään semmoisia keskusteluja. Ja mä oon siellä sitten kunnan edustajana, siellä sitten kerrotaan ne asiat, mitä kunnalla on mahdollisuus tarjota. Ne on näitä huokeita, kerrostaloasuntoja, toki he voi asunnon ottaa sitten maksukykynsä mukaan mistä tahansa. Mutta valtio maksaa 2 ensimmäisen kuukauden vuokran ja sen 2 kuukauden vuokratakuun. Mutta se, että näyttäisi nyt siltä, että kovin paljon meillä ei niitä jääjiä ole, että tietysti työpaikkojen, harjoittelupaikkojen tarjoaminen, kaikki semmoinen niin kuin houkuttaa. Tietenkin Ruoveden turvallisuus on ihan oleellista ja sitä on tietysti koitettu niin kuin nyt perheille niin kuin kertoa, että versus sitten isot kaupungit, jossa asuntoja ei ole vapaana ja siellä on pitkät jonot sitten, mutta ei meillä kovin paljon niin kuin tunkuanet ole sitten jäämään todennäköisestikään Ruovedelle. Tämä tilanne meille niin kuin selvisi, niin kyllä tässä niin kuin koko ajan yritetään mennä eteenpäin ja säilyttää ne koulut sillä tavoin, että me tosiaan saataisiin näitä perheitä, jotka sitten tänne turvapaikan ovat saaneet, niin että he jäisivät tänne ja toivottavasti siinä nyt päästään tuloksiin, koska eihän meillä täällä nyt kuitenkaan mitään suuria ongelmia ole, vaan kaikki on mennyt ja kunta on yrittänyt nyt varmasti kaikkensa tehdä, että näiden osalta hyvin menisi ja sivistystoimenjohtaja on laatinut erilaisia suunnitelmia erilaisten koulutusten tarjoamiseen, että kyllä täällä niin kaikki sillä tavalla on tehty, että tällä hetkellä ne resurssit kuitenkin on, mutta kouluille, että sitä koulukeskustelua toivottavasti nyt ei lähdetä käymään. Tästä meidän kunnanjohtaja muistaakseni on siellä Keitorin hallituksessa mukana, vai onko näin vielä tällä hetkellä? Sanoisin näin, että siellä pitää toimia. Siellä ei olla mukana, vaan siellä pitää toimia. Samoin meillä on valtuutettuja perusturvalautakunnassa. Miksi ette tee jotakin? Teidän pitää toimia siellä, ei pelkät puheet ja kauniit puheet auta, vaan siellä toimitaan nimenomaan sillä lailla, että se menee perille se asia. Se tehdään selväksi. Minä Virtain kaupunginjohtajan kyllä näin kunnantalon pihassa ja minä hänelle annan suoraan, vähän tuli kirottuakin hänelle siinä asiassa, kun hän oli vielä silloin siinä mukana. Mä toin selväksi sen, että se on pelattava se homma. Se on meistä itsestä kiinni ja teistä nimenomaan, jotka on siellä paljon mukana siellä perusturvan puolella ja siinä. Se pitää vaatia ja tehdä jotakin. Pelkkä kaunis puhelu ei auta näissä asioissa. Jos vastaisin noin perusturvalautakunnan varapuheenjohtajana, niin kyllä sitä on keskusteltu melko laillakin kokouksessa tästä asiasta. Ja siinä on vaan sellainen ongelma, että kun Keitorin sotella on operatiivinen toimijapuoli, luottamushenkilöt ei pysty tekemään toimitusjohtajan hommia ja siitä alaspäin organiseerata sitä työpaikkaa. Siinä on se niin sanottu klikki.
Sen takia siellä toimitusjohtaja haussa varmaan onkin. Lyhyt jatko. Minä sanon sen johtavan lääkärin siellä, sen Pellisen, niin miksi ette tee siellä ja pistä sitä ulos sieltä, josta johtuu melkein kaikki homma. Yhdestä henkilöstähän tämä on ainakin näin kuin henkilökunnan, mitä on kuunnellut. Kiinni tämä koko lääkärin homma. Minä sanon sen nimen, minä uskallan sen sanoa, koska tämä on näin tosi. Kyllä, ja sillä meidän operatiiviseen henkilökuntaan ainoalaisille voi antaa kenkään toimitusjohtaja. Joo, mä tietysti seuraan ulkopuolelta perusturvalautakunnan toimintaa ja kyllä siellä nämä asiat on ihan varmasti kaikki käyty läpi sillä tavalla, että se on vaan tämä lääkärien saanti. Lääkäreitä ei ole onnistuttu rekrytoimaan ja silloin, jos on vastuulääkäri, jonka hallussa on avin luvan, niin ei sitä nyt ihan ensimmäisenä voi heittää sitä pihalla. Olen nyt joutunut seuraamaan 2-3 vuotta tätä Vuoren terveyskeskuksen poliklinikkaa ja myös osastolla 2-3 kertaa viikossa joutun käymään siellä. Tähän pelastaa terveydenhoito erittäin loistavasti pelkästään Virtaan kanssa ja viime kevääseen asti oli 3 vakiossa lääkäriä, ei ollut kellään mitään valittamista. No nyt kun olen seurannut, ellei tämmöistä osaavaa henkilökuntaa siellä olisi, tämä olisi katastrofi Ruovereille. He ovat joutuneet ottaa vastuun näistä lääkärin töistä, opettamaan lääkäreitä. Ja kaikkiaan johtuu siitä, että tämä koko Keiturin soten johtaminen on ollut kerta kaikkiaan ala-arvoista. Jos tällaista olisi tapahtunut jossain tehtaassa, niin tehdas olisi seisonut ja nämä johtavat henkilöt, jotka johtavat näin huonosti ulos. Selkeä. Kannatusta näille 2 edelliselle Pentin puheenvuorolle ja Elskan. Mä oon koko ajan ihmetellyt sitä, että miten se on mahdollista tämmöinen johtaminen, josta puuttuu asiantuntemus. Siis nyt Virtaan kaupunginjohtaja sanoi, että irti toimitusjohtajan tehtävästä varmaan vaikka pannaan autista taas ja taas siihen tulee joku, joka ei sitten tiedä kuka se on. Mutta se, että asiantuntemus puuttuu, tykkänään. Miten kunnanjohtajat voi johtaa terveydenhuollon asioita? Se on ihan käsittämätön paikka. Ja sekin vielä, että Virtaan kaupunginjohtaja on istunut 2 kaverilla. En tiedä, vaikka olisi vielä useampi paljon, mutta ainakin 2. Se on ollut ihan päin honkia ja se on hyväksytty. Miettikää nyt hyvänen aika. Sitten mä lupaan, että mä en enää avaa suuta, niin kuin mä sanoin, että te nyt teitte täällä sitten vielä, valtuusto tekee päätöksen veroprosentin alentamisesta. Miten se on mahdollista tässä tilanteessa, jossa palvelut on sitä luokkaa, mitä ne on? Tuonne johdonnaisiin. Mä tässä nyt alustasin sitä vähän sillä lailla, että tähän alkoi niin oikeastaan näitä johdannaissopimuksia on Ruoveden kunta tehnyt jo 2000-luvun alussa. Ja täällä on sitten tämä 2012 kunnanhallitus, kun on antanut valtuudet kunnanjohtaja Kyröviidalle tekemään kunnanlainoihin näitä johdannaissopimuksia. Niin tämän päätöksen esittelyssä sanotaan näin. Taloudellisen epävarmuuden jatkuessa on syytä tarkastella kunnan lainakantaa ja harkita vaihtuvakorkoisten lainojen suojaamista johdannaissopimuksilla. Loppuvuonna kunnan lainoja tullaan lyhentämään vielä 529 000 €, jonka jälkeen jäljellä oleva laina on vuoden lopussa 8 307 620. Edellä mainitusta määrästä vaihtuvakorkoista lainaa on 6,4 miljoonaa. Loppuvuodesta tosin arvioin mukaan joudutaan turvautumaan 1 miljoonan lainaa, jotta sote-alueen perustamiskustannukset saadaan maksetuksi. Talousjohtajana, eli
talousjohtaja Kyröviidan ehdotuksen mukaisesti, en tiedä onko tämä hänen esityksessä ja onko hän ollut mahdollisesti myös sihteeri tässä kokouksessa, niin on päätetty, että Ruoveden kunta valtuuttaa talousjohtaja Eeva Kyröviidan tekemään kunnan lainoihin johdannaissopimuksia tai muuttamaan vaihtuvakorkoisia lainoja kiinteäkorkoisia. Tosiasia on se, että kun talousjohtaja Kyröviita on tehnyt silloin 2012 2 miljoonan koronvaihtosopimuksen. Sitten hän on tehnyt 2013 eli 2013 on tehty 8 plus 4 miljoonan edestä, eli 12 miljoonalla lisää. Ja nyt tilinpäätöskirjasta, mä olen sellainen ihminen, että mä joskus iltalukemissa rupean lukemaan näitä kuntien toimintakertomuksia ja tilinpäätöksiä. Jossain vaiheessa 2015 keväällä rupesi selviä, että mitä täällä on tehty. Eli 14 miljoonan sopimuksia, jotka ei ole millään lailla kunnan lainoja suojaavia. Ei mitään tekemistä ole kunnan lainojen suojaamisen kanssa. Ja sitten nämä 2015 nämä on purettu nämä sopimukset ja sitten on tehty uusi tämmöinen sopimus, kun aikaisemmista näistä purkamista aiheutui 1,3 miljoonaa tappio. On tehty uusi sopimus, jolla peitetään nämä tappiot. On tehty 10 miljoonan nimellisarvoinen sopimus, joka alkaa vasta 2020 ja päättyy 2045. Ja tätä on nyt sanottu sitä, että tämä suojaa meidän lainoja. Meillä ei silloin tämmöisiä lainoja edes olekaan. Ja 2012, mikä on niin kuin kirjattu tänne, niin tämä esityslistan mukaan talousjohtaja Kyröviita on itse esittänyt tämän, mutta on kuitenkin mennyt tekemään toisenlaisia sopimuksia. On riskipapereita, tämmöisiä ei pitäisi sotkeutua kenenkään. Ja jatkan vielä tästä, jos voin. Lyhyesti vielä. Joo. Ja sitten se, että nämä on kaikki salattu. 2013 löytyy tämä 2012 tehty 2 miljoonan sopimus. 2014 löytyy edelleen tämä 2 miljoonan sopimus. Mutta siellä onkin laitettu 2015 vuonna tehty 3 miljoonan sopimus. 2014 tilinpäätöksiä. Miten tämä on mahdollista? Jos nyt sanotaan, että vielä puhutaan, että ei olla tiedetty, että pitääkö näitä ilmoittaa. Onhan niitä kuitenkin ilmoitettu. Täällä on 2 miljoonan sopimus, sitten on tehty tämä 3 miljoonan sopimus, mutta 8 plus 4 on jäänyt pois täältä. Tämähän on ihan väärälle vuodelle kirjattu tämä 3 miljoonan sopimus. Ja sitten jos ajatellaan, mitä tämä 3 miljoonan sopimus pitää sisällään. Tämä 3 miljoonan sopimus tarkoittaa sitä, että kunta saa 5 vuotta 1% korkoa pankilta. Miten se voi olla mahdollista? Ei kai ole normaalia, että joku tekee sopimuksen pankin kanssa, että pankki maksaa 1% korkoa meille päin. Vaan tähän on kytketty tähän tappion peittämiseen, 1,3 miljoonan tappion peittämiseen. Se on sisällytetty siihen 10 miljoonan sopimukseen. Samoin tämä 3 miljoonan sopimus on sisällytetty siihen. Tässä ei ole mitään tekemistä kunnan korkojen suojaamisen kanssa. Ja niin kai ne on ne asiantuntijatkin. Valitettavasti tämä asianajotoimiston paperi tuli vasta mulle nyt käteen. Näitä ei ole kerrottu. Miksi näitä on salattu? Sitten kun tämä selvisi kunnanhallituksessa ja tämmöisiä sopimuksia on ollut ja tehty, niin mitä sitten kunnanhallitus tekee? Päättääkin 1-2, että salataan kaikki. Ne on salattu. Ja sitten vielä kaiken lisäksi, että kun tarkastuslautakunta pyyti lausuntoja näistä tehdyistä sopimuksista, niin nämä 10 miljoonaa ja 3 miljoonan sopimukset siinä vaiheessa, ne oli vielä pimennys. Puhuttiin vain näistä 8 plus 4 plus 2. Tähän, mä haluaisin tähän, mutta mä tiedän, että
tämähän nyt ei ole mikään oikeusistuin. Siellähän nämä pitäisi käsitellä. Ehdottomasti. Eli kysymys oli osoitettu kenelle? Nyt voisi kyllä kunnanjohtaja Kyrönviita vastata. Hänhän tässä on asianomainen. Joo, kiitoksia. Se on tosiaan kunnanhallitus antoi sen valtuutuksen silloin minulle. Ja, kunnan lainakanta esimerkiksi meidän talouden tasapainotuspaketissa oli huomattavasti korkeampi arvioiden mukaan vuonna 2020 kuin se todellisuudessa nyt onkaan. Ja näitä sopimuksia on tehty parhaan arvion mukaan suojaamaan kunnan lainaa. 2012 oli todella kriittinen tilanne meillä. Me tarvittiin lisää pitkäaikaista lainaa, jotta me saatiin nämä yhteistoiminta-alueen perustamiskustannukset katettua. Ja taloudellinen tilanne oli aivan erilainen. Mutta toki olet oikeassa siinä, että tämä 10 miljoonan sopimus, mikä meillä on, niin se on tarkoituksenmukaista neuvotella pienemmälle summalle. Se, mikä tulee meidän lainakanta tulevaisuudessa olemaan, niin meidän konsultit tekemän selvityksen mukaan se voi olla 2020 ehkä 5-6 miljoonan välissä. Näin hän arvioi, kun teki tämän loppuselvityksen tästä talouden tasapainotuspaketista. Joo, jos hallituksen puheenjohtaja vastaa lyhyesti, onko tähän mitään? Näin sitten siinä jatkuu. Joo. No esitän jatkokysymys saman tien, niin saadaan sitten vastata. Ensinnäkin mä oon tutustunut näihin, mitä muissa kunnissa ja yrityksissä tehdään ja johdannaissopimusten kanssa. Niin siellä on sillä, että periaate on se, että ne lainat, olemassa olevat lainat suojataan. Eli se sopimus kytketään näihin lainoihin. Se kytketään siihen ja siihen pääomaan, mikä se lainassa on. Ja sitten se, että näihin ei tarvitse ottaa mitään riskejä. Kunnassa oli tehty näitä sopimuksia jo ennen tätä 2012. Siellä oli kuntarahoituksen kanssa tehtyjä sopimuksia. Kyllä niitä voi tehdä, mutta miksi mennään ottaa semmoisia riskejä? Ei ole mitään järkeä, niin kuin tässäkin tapauksessa, niin lähtee ottaa 4,4 miljoonan riskiä siitä, että jos korot nousee. Kuntalla on mahdollisuus ainoastaan tienata siinä 2,5 miljoonaa. Näin se vaan menee. Maksaa 4,4 miljoonaa vastaan 2,5 miljoonaa. Ei mitään järkeä. Nämä on ihan järjettömiä. Mä en voi ymmärtää, että tämmöistä voidaan tehdä. Ja sitten kommentoin, mä vähän alusta lähtien tuosta havainnosta lähden kanssa, että Alman puheessa. Osa oli ihan aiheellistakin tietysti, mutta ei nyt saa tätä kiroilemaan. Kirkkovaltuuston edustajan kihtotaihin sopivalta. Noihin pakolaisiin kuin yrittäjän puheenjohtajana, niitä on ruvennut työllistymään yrityksiin. Ja mä tiedän henkilökohtaisesti 1,5 yritystä, missä näitä on töissä tällä hetkellä. Ja ovat solmineet vakituisia työsopimuksia, että sitä kautta tätä paikalle jäämistä voi tulla. Toivottavasti rikastuttaa meitä ja silloin kun se on työperäistä, niin se sopii enemmän kuin erinomaisesti. Ja johdannaista ei vittu sen enempää avata. Ne on mullekin tänään tässä niitä katsonut, mutta sen vaan sanon kanssa, että tuossa oli aika paljon asiaa, että tässä on toki sillä vahingossa käynyt, että eihän nämä ole suojaavia, kun ne ei ole kohdennettu, että ei nämä korkosuojaavia ollut ollenkaan. Ja tässä on tullut hallituksellakin kömmähdystä, kunnan johtosääntöä sanoo, että riskisijoittaminen siitä päättää valtuusto. Ja siinä on molemmat kunnanhallitukset mennyt vähän vipuun ja tehneet vahingossa sellaisen päätöksen, että riskisijoittaminen voi niin alkaa. Mutta käyn sitä tänään paljon enemmän sitten, kun se tulee pykälän täällä vastaan läpi, sitten tulee sulla mahdollisuudet kuuntelee. Mutta tosiaan, että siinä on mennyt paljon vikaan, ei siitä sen enempää. Mutta sote, kun ei itse kuulu mitään puolueeseen, joka ei enää tiedä siitä itsekään mitään, niin vähän pelottavalta tuntuu tuo tilanne, että mä oon vaan seurannut sitä, että palvelut, kuinka lujaa vauhtia heikenee Ruoverin terveyskeskuksesta, niin se on itteeni huolettanut sillä, että ei tule vaan käymään niin, että se jää neuvovaksi ja nämä palvelut, joissa on neuvona, niin se varmasti huolettaa kaikki. Hyvät läsnäolijat. Mun puheeni liittyy nyt tähän sote-asiaan, minkä Anna-Liisa on aktiivisesti tuonut esille, että valtuustohan antaa nyt tänään tässä kokouksessa lausunnon
jota kaikilta kunnilta pyydetään maakuntauudistukseen sekä siihen liittyvään sote-uudistukseen. Ja nyt siinä paketissa voimakkaasti on se yhtiöittämisvelvoite. Sote-asioissakin yhtiöittämisvelvoite sitten, kun mennään maakuntamalliin, plus sitten sen kautta yksityistäminen. No meillä on nyt sitten ensimakua tästä yhtiöittämisestä. Kuinka se loppuu se kuuntelu- ja keskusteluyhteys, kun yhtiö toimii yhtiölainsäädännön mukaan ja poliittinen päätöksenteko, jonka kansalaiset on tahtonaan sen päin valinneet, niin siinä ei ole yhteyttä. Se päättyy siihen ja katkee se. Se on tämä. Mutta onneksi meillä näyttää olevan hyvä lausunto täällä siinä suhteessa. Lääkäritilanteesta. Se on syntynyt Keiturin Sote Oyn myötä. Meillä oli erittäin hyvä lääkäritilanne ja meidän palvelut pelasivat erittäin hyvin silloin, kun meillä tehtiin yhteistyötä vielä Virtain kaupungin kanssa. Ja kyllä Ruosi yritti parhaansa vastustaa tätä Keiturin Soten aloittamista, mutta meillä on tämä sote-sopimus rakennettu sillä tavalla, että virtolaisilla on aina enemmistö joka päätöksessä ja näin käy. Vasallihommissa ollaan, niin kuin sanotaan. Nyt voidaan vain elää toivossa, että meillä on mahdollisuus parempaan. Se, että mitä se on, niin sitä en osaa sanoa. Valtuustossa on minunkin suullani esitetty muun muassa sitä, että meillä pitäisi olla kunnassa sellaista substanssiosaamista, joka vahtii tätä meidän sote-puolta. Se on kuitenkin yli 20 miljoonan euron kakku ja meillä ei valitettavasti riitä tällä hetkellä se osaaminen, se hallinta on käytännössä niin, että mikäli tämä nykyisen kaltainen sote-yhteistyö jotenkin edes saadaan toimimaan, niin vähintä mitä voidaan saada olisi se, että saataisiin sellainen henkilö tätä meidän sote-tilausta hoitamaan, joka osaaminen siihen riittää, joka pystyisi meidän puolin pitämään. Tietysti, jos tämä vaihtoehto, niin kuin se nyt tuntuu mahdottomalta, kun lääkärit, jotka on ollut Virtain kaupungin palveluksessa, eivät suostu olemaan Keiturin Soten palveluksessa ja ovat kertoneet tätä hyvää viestiä myös kollegoilleen, niin jos me ei lääkäreitä saada, niin silloin meidän täytyy vakavasti miettiä sitä, että onko meidän yhteistyö Virtain kanssa sellainen, että onko se jatkamisessa mitään ideaa, jos me siitä vaan irti päästään. Ei ole. Hyviä puheenvuoroja täällä Penakin sanoi ihan niin kuin pitää sanoakin. Tuo sote-puolehan on sillä tavalla, että virrat meni niin kuin rakentamaan liian hätäisesti soteen siihen. Hommat pelasi tosi hyvin siinä alussa ja nyt on johtamisongelmat, nyt on mentävä eteenpäin suurta sote-uudistusta odotellen ja nyt on pantava todellakin uusi toimitusjohtaja valitaan. Nyt pitää valita sellainen toimitusjohtaja, joka pistää siellä asiat kuntoon. Nyt on katsottava eteenpäin, ei enää kannata niitä jossitella ja siinä meidän edustajien pitää olla tuolla hyvin valppaana. Et siihen pitää nyt kaikki keskittää. Sitten vielä täällä on hyviä, tuo Honkanen puhuu tosi viisaita ja otti noita turvapaikka-asioita. Siinäkin on sellainen juttu, että SPR voisi niitä priorisoida sillä tavalla, että meillähän ei maksa täällä vuorokausi kuin muutamia kymppejä, kun se Helsingissä maksaa vuorokausi per turvapaikanhakija 190. Että jos oltaisiin niin oikein hyviä puhumaan, niin SPR:kin kannattaisi näissä vähissä rahoissa siirtää tänne Ruoverelle kaikki ne 190 paikat ja säästää siitä niin 160 karkeasti ottaen niin per henkilö. Se on hyvä. Ja vielä lyhyesti tähän, että kun täällä aika loppuu, niin voisi ajatella tulevia kyselytunteja, että siinä olisi niin kuin jo ennakkoon, voisi ihmiset kirjallisia kysymyksiä tehdä ja vähän pisempi olla, ettei tulisi kiirettä ja voitaisiin koordinoidusti vastata siihen ja olisi yksilöitä kysymyksiä, niin tämä keskustelu lähtisi eteenpäin. Mutta nyt täällä on ollut hyviä puheenvuoroja, kiitoksia siitä. Keskimääräinen päivähinta. Hyvinkin edullinen, jos vertaa sinne parisadan päivähintaan, mutta siinä on se, että ne yksiköt, jotka on tehnyt pitkiä sopimuksia maahanmuuttoviraston kanssa, niin he saa jäädä niiden sopimustensa kanssa, mutta nyt sitten nämä yksiköt sitten vaikka olisi kuinka toimivia, joissa on lyhyempiä sopimuksia, niin niitä nyt sitten katkaistaan tässä. Se ei ole SPR:stä kiinni, että tässä heidän kanssa ollaan kyllä tiiviisti keskustelua ja yhteistyötä. Kysymys on siitä, että valtuusto on tehnyt sopimuksen tai hyväksynyt sopimuksen sote-palvelusta Virtain kunnan kanssa. Kunta on se vastattelu, ei Keiturisote. Virrat ostaa sen Keiturisotelta ja nyt kun tämä tuote ei pelaa, eli sote-palvelut, niin kyllä kunnalla on oikeus milloin tahansa irtisanoa se sopimus. Ei siinä tarvitse vuotta ottaa. Siinä on moni laki takana, myös tämä paras laki. Ei siinä tarvita ottaa. On kysymys siitä, millä heillä
neuvottelette sopimuksen ja sitten katsoo mitä eteenpäin. Tästä sanoma jo tämän vuoden puolella, jos niin haluaa. Vaan tuossa sanoin, että Tapiolla kanssa hyvä puheenvuoro ja tuolla Lehminiellä tosiaan tietysti koulukeskustelun sanon sen kanssa, että se nimenomaan on tullut tuo vahva signaali yleensä säilyttää myös koulut, niin se on vaikuttanutkin siihen, että alueet lähtee kehittymään ja sitä kautta komppaan Tapion puheeseen, että kyllä se kehityspäällä on mentävä. Se luo meille pohjaa täällä niin kuin olla ja rakentaa, mutta tuo muistelijan rooli toivottavasti ei tule mulle, mutta Ruovesihan on ulkoistamisen maailmanmestari. Jos katsotaan, että siellä yritin piipittää seurakuntatalolla, kun ulkoistettiin tämä lukionpito sotelle, että toivottavasti joudutaan tässä samassa salissa puhumaan vuoden päästä, siis ei sotelle, kun siis tolleen Sastamalla. Niin eli Sastamalla, onneksi sote järjestää se lukio, se oli hyvä, kun muistettiin. Eli nyt kun tehtiin se päätös tuolla Sastamalassa, niin meillä on, jos mä väärin muistan, niin kiertävä varahallituksen paikka Julpajoen ja joku muun Petäjäveden kanssa ja Ruovin kanssa. Kyllä siellä mennään sinne minne hevosta loppua. Tämä on se, että meidän täytyy tietää silloin, kun me valtuutetut tehdään näitä päätöksiä, että me ulkoistetaan, että mikä sitä seuraa. Me ollaan nyt saatu kyllä lunta tupaan, ja toivottavasti ei ole tulossa lisää, mutta pahasti näyttää siltä, että siellä on tulossa vielä lisää. Ihan varmasti miettimään yhtenä päivänä sitä, että mitä enää Ruoveden kunnanvaltuusto päättää, kuinka paljon on prosentti suurin piirtein menoista, jotka on suoraan kunnan päätettävissä, ja sitten taas, kun on kaikki maailman eläinlääkärit ja ympäristön suojelu, kaikki tämmöiset mahdolliset asiat kouluista osat ulkoistettu, niin mikä jää prosentiksi sieltä budjettiin? Näin on nyt nähnyt semmoisia lukuja, voi olla itsestä kiinni, mitä on nähnyt. Mikä on se, mikä suoraan enää päätetään. Tästä jollain keskustelupalstalla netissä puhui ja mun mielestä oli aika hyvä juttu, joka sai kommentin siitä, että ai mitä teidän valtuusto vielä päättää. Se taitaa päättää sen, milloin kunnantalouden kesäsuunta. Ja kumminkin sote-menoistakin päätetään, kyllä se budjetissa meillä tulee aina ja hallitus ohjaa, mitä sinne laitetaan ja yritetään sitä pitää huolta. Kyllähän se meidän hanskassa tilanne on, mutta se, että saadaanko me sitä, mitä me halutaan, siitähän tässä on hyvin pitkään. Ja kyllähän me määrätään paljon, meillä rahaa siihen laitetaan, että koska vedetään liinasta kiinni. Lehminen. Joo, mietin tässä juuri sitä prosenttia, eihän se kovin korkea tietysti ole, mutta kyllähän näihin uudistuksiin, eli juuri Saskyn kanssa lukioyhteistyö, niin nyt kyllä todella on sellainen tilanne, että meillä on niin pieni lukio, että yksinhän tämä ei tule pitkälle menemään, että meidän täytyy saada siihen voimia jostain muualta. Ja mehän on saatu tähän, kun on tämä ratsastuspainotteisuus ollut, mutta nyt alkaa olla näitä vaihteluvuosia vähän liikaa. Tämä vuosihan oli taas oppilaiden tulon myötä niin aika heikko, ja niitä ei saisi kyllä tulla. Ja kyllä meidän lukioon pitää markkinoida, ja siihen varmasti on nyt jo eväitä niin kuin keksittykin ja kehitetty sitä. Ja tämä Sasky-yhteistyö, niin siihen ei lähdetty niin kuin säästöt edellä, vaan kyllä siinä oli kysymys siitä, että toimintaa ja sitten mahdollista tätä ammatillista koulutuksen yhteistyötä, niin sitä siinä haetaan ja toivottavasti se tuo nyt sitten jatkossa tulossa. Ja lukion suhteen ja toivoisin nykyisiltä valtuutetuilta ja tulevilta valtuutetuilta tiettyiltä tapaa tavarakatseisuutta sitten niistä, kun niitä tulee päätöksentekoon. Itse olen henkilökohtaisesti sitä mieltä, että 02 syntyneiden ikäluokka 2 vuoden päästä tulee määräämään meidän lukion kohtaan. Kuinka monta niistä hakeutuu meidän lukioon? Että tässä ollaan oikeasti ison äärellä tulevina vuosina. Sieltä ja sieltä. Voinko mä sen sieltä? Joo. Anna. Ihan se, että täytyy ymmärtää, että pienessä kunnassa, jos tahtoo, että pieni kunta toimii on olemassa, että meidän täytyy tehdä yhteistyötä ja eihän nämä meillä olisi mitään palveluita enää, meillä olisi varaa itse tuottaa. Että sinällään mä vähän ehkä kärjistin liikaa, mutta joka tapauksessa.
Jarmo lyhyt. Joo, ei mulla muuta kuin mä kiitän, että on tämmöinen mahdollisuus annettu, että voi niin kuin tällä tavallinen kuntalainenkin, ettei tarvitse valtuuta lehtien palstolle kirjoittaa ja lehtiin. Mutta se, että tämä tilaisuus olisi voinut informoida myös kunnan nettisivuilla, sitä siellä oli. Mä en löytänyt. Siellä oli kaikenlaista muuta, mutta ei kaikki lueta lehtiä, ei paikallislehtiä. On tullut ehkä, sanonko liian karikoiden, niin hiukan semmoista lukioshoppailua. Että viime vuosina on selvästi noussut sellainen henki, jossa ne, jotka jäävät oman kunnan lukioon, eivät ole mitään, että ne, jotka lähtee, niin ne on selvästi parempia ihmisiä. Ja mun mielestä sen kaltainen asennekasvatus lähtee kyllä aika vahvasti kotoa. Ja jos ollaan toisaalta sitten kyselemässä, että miksi meillä lukiossa oppilasmäärät laskee, niin kannattaa kyllä ihan itse miettiä jokainen peruskoululaisen vanhempi, että minkälaisessa ilmapiirissä sitä lasta siellä kotona kasvatetaan ja millä tavalla tuodaan julki tavallaan niin kuin se, että kuinka tärkeä asia esimerkiksi meidän yläkoulun ja lukion yhteisten opettajien takia niin on se, että meillä on riittävästi täällä koulutuksessa. Joo, tämä on nimenomaan yrittäjille tärkeää, että lukio säilyy, koska se tuo tänne työvoimaa ja se tuo pysyvyyttä alueelle. Mutta se nimenomaan kuultiin, että rahaa menee ja tulee, niin mä väärin muistan, että talouden tasapainotuspaketti näistä kauheasti arvostelua, eikö siellä poistettu nämä lukiolaisten kuljetusmaksut, eli siellä poistaa epätasapainoa sinne syrjäkylille ja muuta vastaavaa, että se on semmoinen asia tietysti, mihin kannattaa panostaa. Se voi tuoda lisää oppilaita, jos Ruovisainen saa vähän apuja seudussa kulkee täällä lukiossa. Ettei sitten, jos on rajaseudulla, niin siirry muihin lukioihin. Tämä on ehkä yksi sellainen tavoite. Siinä mielessä keskustelusta oikein paljon ja mä luulen, että tämän valtuustokauden osalta saattaa tulla keväällä vielä tämmöinen tilaisuus. Täytyy miettiä, miten tuo kevättyö tullessaan nouseeko semmoisia hyviä aiheita, mistä haluatte tulla tänne meidän kanssa keskustelemaan. Voitte jäädä seuraamaan valtuuston kokousta, mutta jos poistutte, niin toivoisin, että poistutte nyt, niin saisi rauhan tämä kokous järjestellä sitten.